Karim Juuni, Ilmari Oliin. Nyt on PK:lla paikka. Muslim Markiev lähtee kiertämään ja iskee PK:n johtoon. Salma alku punamustilta. Tai tänään upouusissa vieraspaidoissaan valkoisissa pelaavalta PK-35. Ja heillä on pitkä historia ennen toteen saapumista. Muun muassa tuossa on muutama pelaaja, jotka ovat saapuneet NUPSista tässä viime aikoina toteen. Sitten on monia pelaajia, jotka ovat HIK:ssa pelannut juniorina ja sen jälkeen siirtynyt IHK:sta toteen samoina vuosina. Nyt tote pääsee aika hyvälle paikalle. Kessi lähtee laukomaan. Ihan terve kuti lähtee ja se ottaa PK-puolustuksesta kimmoketta. Tote saa tämän ottanut ensimmäisen kulmapotkun. Jarkko Siika ja Kim Raimi. Nyt tulee Noah Kaijasilta, mutta hyvin puolustaa siinä tote puolustus loppuun asti tämän tilanteen. Terävä. Nyt tulee kovaa selkää Muntari, mutta ottelu jatkuu Kaijasilta. Syöttää Medinalle. Medina vielä syöttää kohti isotaloa. Se on väärä ratkaisu tällä kertaa. Kaijasilta. Pallo pomppaa Tainiolle. Medina. Keskitys lähtee. Se tulee hyvän näköisenä. Jää pomppimaan ja siinä on Viljami Isotalon paikka. Ja pallo pomppii maaliin ja PK siirtyy 2-0 johtoon. PK 35 tuplaa johdon. Siellä Juuso Vuorinen käy antamassa samaan aikaan palautetta. No siinä näkyy myös kuvaruudessa Muntari Muhammed. Tässä tulee tämä maali uudestaan. Kaijasilta pääsee tähän ensimmäiseen pallon väliin. Isotalo pomppaa ja onko se Kaijasilla jalka lopulta, johon se osuu? Kyllä se on. No Kaijasilalle menee tämä osuma. Taini osaa pallon nopeasti takia. Isotalo nousee nyt boksiin. Häneltä lähtee syöttö takatolpalle. Muhammed. Se lopulta saa nätti kikka ja sitten lähtee oma yritys. Siinä Mirko Sillanpää jää seisomaan, kun Hussein Muhammed haastaa. Ja Muhammed on pienestä kulmasta yritys, mutta sen Pentikäinen torjuu, johon sitten iskee. Aaltonen. Muhammed nousee boksiin. Syöttää siinä Muslim Markieville, joka tällää PK 3-0 eteen. Ja se on Muslim Markieville PK-uran toinen ja illan toinen. En osaa sanoa, mutta oli kyllä monta kymmentä syöttöä ennen tätä maalia. Kun tilastonikkari voisi tämän laskea. Se oli televisionkin välityksellä. Ehkä jo näin päivänä. Nyt PK:lle pääsee hyvin siitä keskeltä. Patrik Aaltoselta lähtee hyvännäköinen laukaus, mutta se osuu ylärimaan. Tässä lähtee. Aaltonen käyttää siinä Tainion kanssa seinä. Siinä olisi Gonzales Jalosella ollut hieman ehkä vetopaikkaa, mutta hän pelaa lopulta alaspäin. Lopulta joukko myös menettää pallon ja nyt pääsee PK hyvännäköiseen vastahyökkäykseen. Medina. Markiev on mukana. Medina pelaa. Markiev ei pääse kuitenkaan aivan parhaaseen vetosektoriin. Mohamed hyvin pääsee väliin. Loistavasti pelaa tämän tilanteen. Artturi Paavola. Sitten pääsee PK-palloon jälleen pelissä ja PK pääsee vastahyökkäykseen. Hussein Muhammed lähtee itse laukomaan. Loistava torjunta Joel Pentikäiseltä ja sitten pallo pomppaa maaliin Muntari Muhammedin jalasta, mutta tilanteesta on tullut vapaa potku. Ja PK 3, anteeksi, totella. Gonzales Jalosen syöttö epäonnistuu. Nyt tulee Omar Jama. Tulee näppärästi siitä muutamankin pelaajan läpi. Jama pelaa vauhtiin Hännisellä. Hänninen saa pidettää hyvin pallon kentällä. Keskitys kotihaapiaista ja se on Muslim Markievin paikka tehdä hattutemppu, mutta wow, mikä torjunta Joel Pentikäiseltä. Se on upea jalkapelastus ja Markiev ei ainakaan vielä saa hattutemppua täyteen. Pentikäisestä puhutaan yhtenä kolmosen parhaana veskarina ja hän kyllä näyttää tässä minkä takia. Vaikka sun minne Ouluun. Asi Oulu eteni eilen Suomen Cupin viidennelle kierrokselle myös. Nyt on Muslim Markievillä laukaisupaikka vielä käyttää Omar Jamalle ja Markiev laukoo. Ja jälleen on Joel Pentikäinen laatutorjunnallaan Markievin hattutempun edessä. Tässä olisi ollut jo laukaisupaikka siitä vielä seinä Omar Jaman kanssa ja
Hyvä laukaus lähtee Markieviltä, mutta... Peko pyörittää nyt pelaajama Willem Haapiainen läpi. Haapiainen katto, onko paitsi jos ei ole paitsi jos ja Willem Haapiainen iskee. Iskee tämän ottelun neljänne, ei pääty maalittamaan tämä ottelun toinenkaan nelivitonen, vaan sieltä tulee lopulta. Willem Haapiainen pääsee Omar Jamaan syötöstä läpi ajoinen. Katsoo siinä vielä, että avustaa erot Omar ei nosta lippua ja lopulta viimeistelee ja ei se kyllä Jassolta näytäkään. Omar Jamaa saa Muslim Markievilta syötön, Haapiainen pääsee keskeltä läpi. Siinä vilkaisu avustaa vaan, ei ole paitsi. Kylmä viileä viimeistely Haapiaiselle. Ja näin se myös tapahtuu. Juuso Vuorinen on nähnyt tarpeeksi. Kaksi lisäaika minuuttia pelattu. Lopputulos. Toukolan teräs 0. PK 35-4.